Tässä on mun aamupala. Siinä on kurkkua, kananmunaa, keittokinkkua ja sitten kuppi kahvia. Musta tuntuu, että joku haluaa mun aamupalaa. Niin, vaikka sä oot itse saanut jo sun aamupalan. Moi, moi. Anna läpi. Kiitos. Ja tervetuloa mun kanavalle sekä videolle apua. Okei. Mä tässä teen töitä nyt hetken. Pääsen tossa 15.45 töistä. Ja sit ajattelin mennä salille. Ja ei oikeastaan ihmeempiä tänään sitten. Ehkä käyn Ratinassa katsoa, että onko siellä jotain, kun on alkanut alennusmyynnit. Niin voi olla, että käyn katsomassa, onko siellä jotain. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Mulla on ihan rohtuneet huulet. Tässä on mun lounas. Makaroni, jauheliha, kurkkutomaatti. Ja siis tämä, Fun Light. Mä olen niin pahasti koukussa tähän. Tää on niin hyvää. Siis niin hyvää. Menee helposti tylipäivästä. Mutta joo, nyt mä alan syömään. Nom. Ja vettä. No moi. No moi. No niin, joo. Sanoitko sä moi? Niin. Moi YouTube. Istu. Joo. Ihana. Ja täällä on kaikista rakkain. Vai nöpö? Sä oot sepä. Joo. Sanoitko sä moi? Sanoitko sä moi? Ihan nalle. Mä taas, että mä en oikein hirveästi edes puhunut tässä mitään, mutta mä oon siis täällä kotikotona sen takia, koska äiti ja sen miesystävä lähti Pariisiin. Ne oli vaan mulle silleen, että me lähdetään Pariisiin uudeksi vuodeksi, että tuut mahti koiria. Ja mä olin vaan silleen, että okei, no mä tuun. Niin, oon täällä nyt sitten 8 päivää ja vahtimassa noita koiria. Voin sanoa, että siinä on hommaa, koska niitä on 3. Mutta joo. Mähän on siis tällä hetkellä kisadietillä. Mä oon menossa keväällä kisaamaan siis bikinifitnekseen. Eli Fitness Classic Vantaa olisi nyt tavoitteena. Jännittää. Siis jännittää tosi paljon. Ja mä oon nyt ollut 9 viikkoa dietillä. Ja kaikki on mennyt siis tosi tosi hyvin. Siis ihan tosi hyvin. Ei ole ollut oikeastaan mitään niin kuin suurempia ongelmia. Totta kai niin kuin energiatasot on vähän sitä, että ei ole niin kuin energiaa mihinkään ylimääräiseen. Ja sen takia esimerkiksi se, että mä oon uuden vuoden nyt täällä, ei ole todellakaan mulle mikään ongelma, koska en voi just niin kuin oikeastaan mennä mihinkään, tai voisin mennä ennekin himokselle leville, mutta ei oikeastaan myöskään kiinnosta. Mieluummin mä oon oikeasti niin kuin kotona. Ihanaa. Ja mulla on vielä töitä. Tunti on siis etätöissä, sen takia oon yökkärissä ja meikkasin nytten ja kaikkea. Mutta semmoista. Ja siis jonkun korvaan toi saattaa kuulostaa tosi tylsältä, että vietäks mä oikeesti uuden vuoden yksin vahtimassa koko. Siinä ei oo mulle oikeestaan, niinku, siis mulle se on ihan sama. Toki mä niinku näen kavereita, mutta
mun prioriteetti tällä hetkellä ja tavoitteet on jossain ihan muualla. Tää on ihan mun oma päätös. Ja jotenkin tää tuntuu niin omalta jutulta, jotenkin niin semmoiselta, että mä myös haluan jakaa tän teille, koska mä oon saanut tosi paljon palautetta siitä, että haluttaisiin niin, että haluttaisiin niinku just nähdä, että mä tekisin niinku videoita. Ja musta tuntuu, että mä pystyn tätä kautta tuomaan myös mun niinku persoonaa tosi paljon enemmän esille. Ja mä en oikeastaan missään vaiheessa halua tehdä semmoista istumavideoa, missä mä esittelen itseäsi. Tai semmoista esittelyvideoa, se ei niinku tunnu yhtään iteltäni. Kyllä sitten näistä videoista sitten huomaa, että millainen mä ihminen oikeasti oon. Onko se niinku mitään järkeä? Niin. Täällä on taas satanut lunta. En tässä itselleni just treenin jälkeisen juoman. Sitten vielä banaani mukaan ja sit mä alan lähteä salille. Mulla on yläkroppaa ja sitten treenin jälkeinen kardio 20 minuuttia. Ja sitten vielä posee loppuun. Semmosta. Mitä täällä on? Moi! Moi! Siis mä rikoin mun ruokavaan. Mä siis tiskasin tän ja laitoin tän veden alle. Niin se on nyt ihan rikki. Se ei... Mä enää päälle. Onneksi mulla on toinen täällä, mut se ei oo niin hirveän hyvä, tai mä jotenkin tykkään siitä. Hyvä minä. Ei toimi. Nyt tulee suositus teille. Arvostaa, kun tämä ovi on aina auki. Siis oikeesti tätä saa Lidlistä. Tässä on siis kofeiinia 180 mg. Paljonkohan nokossa on? Siinä tuli saman verran kofeiinia. En lupa. Ja toi maksaa Lidlissä 99 senttiä. Eli eurona. Sitten taas nokko on. Onkohan se lähemmäksi? No on se 3 euroa tyyli, vähän alle, mutta jotain semmoista. Tää on niin hyvää. Kyllä te varmaan kaikki tai tiedätte tämän. Mutta on tosi hyvää. Varsinkin tää tuttifrutin makunen. Mä en oo tainnut maistaa edes niitä muita makuja. Mut on tosi hyvää. Paljon edullisempaa kuin nokko. Mä oon siis lähdössä mun ystävän Siirin kanssa treenaamaan. Ja sitten tehdään poset yhdessä. Ja mulla on ihan hirveä kiire. Mun olisi pitänyt jo lähteä, koska tästä ajaa hetken sinne joku 20 minuuttia. Sinne Wolfille mennään sinne treenaamaan. Mun pitäisi jo lähteä, mutta täällä mä kuvaan teille. En tässä nyt tule yhtään mitään. Mä ajan koko yön full speed, non stop, baby, full speed. Saisin vielä kerran suuremmin sukkuun.
on aika näyttää. Pykäsimän nopatia mielessä konkreettis... Täällä aina tämmöistä hakemista näissä kuvakuvissa. Täällä on tuttuja. Maista tätä. Se on oikeesti hyvää. Siis tää on paremmin kuin nokko. Niin joo, just puhuin tosta mun videolla. Siis tää on ihan sika hyvää. Suositus. Puhuin tästä aikaisemmin. On ollut vihatui. Ei kaikki mua ymmärrä, kun vastarannui. Ja maksanut mun virheestä. Olin siis Siirin kanssa treenaamassa, tehtiin poset ja treeni ja sitten olin tekemässä kardioa ja sitten mä vaan näin, että Peppi meni siinä alhaalla ja sitten mä soitin sille FaceTimeen, että hei, oot sä Wolfilla ja sitten se oli vaan, että juu on ja sanoin, että mä menen sitten moikkaan sitä kardion jälkeen. Ihan sattumalta, en tiennyt, että se oli siellä. Ja sitten odotin sitä ja editoin tätä videoa samalla ja sitten me lähdettiin käymään Zarassa, mä ostin sieltä yhdet housut ja kaksi paitaa. Ja heitin sen kotiin ja sain siltä joululahjan. Ihana Peppi. Ja mulla olisi vielä tunnin lenkki tänään. Mä ajattelin, että mä menen tekemään sen tonne alakertaan meidän juoksumatolle. Niin. Saan sen pois alta. Kello on nyt 17.25. Niin ajattelin, että voisin mennä tekemään sen nyt. Niin on sitten ohi. Mut joo. Voin kertoa, että nyt ei jaksais. Mutta se on mentävä. Tää meidän autotallin seinä on ihan hirveä. Mutta kuulokkeet korville ja menoks. Ja tästä seinästä just selitin Instagramiin, kun selin tästä videosta, että milloin ihmiset haluaa sen ulos, että haluatko tänään vai ei ikinä koskaan milloinkaan, mutta joo. Niin tää seinä. Tää on ihan järkyttävä. Tähän seinään liittyy siis tarina. Silloin kun me muutettiin tähän, tähän väliin mä oon siis meidän autotallissa. Tää ei oo mikään meidän keittiöseinä toimi tähän. Mutta silloin kun me muutettiin tähän, niin äiti sai päähän, että hän hommaa spraymaalipurkkeja. Tää oli siis ennen valkoinen seinä. Niin äiti hommaa semmosia spraymaalipurkkeja, millä sit kaikki vieraat voi sprayaa tähän seinään kaikki kuvioita. Miten se on ikinä ollut sen mielestä hyvä idea, koska tää seinä on ihan järkyttävä. Siis tää on aivan katastrofi. Jos tänne tulisi joku, no en tiedä kuka, mut joku stylisti, niin se haukkuisi tän seinän ihan pystyy. Eli äiti, kun sä katsot tätä videoa, ja tälle täytyy tehdä jotain. Tälle täytyy tehdä jotain. Ihan järkyttävä. Ihan järkyttävä. Niin se vaan. Tunti tuli täyteen. Onneksi tein. Sit suihkuu. Äiti ei tykkäisi yhtään tästä näystä. En kyllä tiedä, tykkääkö mäkään. En kyllä tiedä, tykkääkö mäkään. Joo!
Okei, mä nyt tulin lopettaa tän videon tähän. Ajattelin alkaa tekemään mulle mun päivän toista lämmintä ateriaa. Sitten mä ajattelin katsoa jotain sarjoja tai leffaa. Ja alkaa tekemään iltapalaa. Kello tulee, tai se on itse asiassa jo 7. Joo. Hei, kiitos paljon, kun te katsoitte tämän videon. Mä ajattelin, että mä voisin nyt uudesta vuodesta kuvata jonkinnäköisen videon. Kiinnostaisiko teitä nähdä semmonen? Joo. Tää video alkaa olla tässä. Tilaa mun kanava, jos sä haluat nähdä lisää mun videoita. Ja kertokaa vähän mielipiteitä tästä videosta. Oliko tää ihan tylsä vai oliko tätä ihan kiva seurata. Ja tykätkää videosta. Ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Hei hei! Apua.